No niin, tervepä terve ihmiset. Nyt sit ollaan ihmisyyden uhrina ollaan oltu. Eikä olla enää. On parturoitu mies. Parturoitu äijä. Täältä mä sit nyt näytän tästä lähin taas kerran. Kun kerran oltiin ihmisyyden uhri tuossa yhdessä vaiheessa. Kun hiukset lähtee päästä, niin sen takia näytetään tämmöseltä. Nyt keitetään sitten kahvia. Mä en testaa mitään, mutta mä puhun mielenkiintoisista asioista. Ja totta kai hetki laitetaan kahvikeitin porisemaan ja jutellaan näistä asioista sitten. Kun mä olen siitä on ollut puhetta, että kerro koruistasi ja nyt mä kerron. Eli tänään me puhutaan sitten viikinkisymboleista. Ja mulla on nyt tämänkin kunniaksi sitten tää mun sovilapaitani, missä on paljon muita riimuja sitten siinä ympäröimässä tätä merkkiä. Ja kerrotaan mitä se tarkoittaa ja kerrotaan mitä pari muuta merkkiä tarkoittaa. Pistetään tästä tulemaan nämä kahveet nyt sitten. Nyt on kahvit tulossa ja me voidaan keskustella näistä merkeistä. Eli aloitetaan tästä kaulakorusta. Kyseessä on Helm of Ave. Eli yksi voimakkaimmista viikinkisuojelusymboleista. Näin. Helm of Ave. Yksi voimakkaimpia tosiaan viikinkisuojelusymboleja sitten kyseessä. Ja siitä voi, jos kiinnostuneet, niin voitte tutkia siitä sitten enemmän. Ja mulla on korvassa. Tässä on Valknut, eli mä luen nyt tästä, se tarkoittaa symboloi viikinkien 9 hyvettä. Rohkeus, totuus, kunnia, uskollisuus, kuri, vieraanvaraisuus, itseriittoisuus, tuotteliaisuus ja selviytymiskyky. Eli se oli Valknutti se. Ja sitten mulla on toisessa korvassa tää S, eli Sovilo. Kyseessä on valo ja elämänvoima. Eli siinä on nyt sitten ne korut, mitä ne tarkoitti. Että sanoisin, että ihan ok hiustyyli nyt sitten meikäläisellä. Että näin, kyllä tällä nyt sitten kelpaa olla, kun kerran on ihmisyyden uhri. Kun kerran on ihmisyyden uhri sitten ja menettää hiuksensa päästänsä. Mutta ei se mitään. Mennään sillä mitä on ja selviydytään sillä mitä on. Eli näin se menee se homma. Että kaikkea hyvää vaan kaikille nyt sitten oikein. Ja selviytykää ja pärjätkää. Oho, tämähän on havinossa. Mähän paasaan tässä hätähousussa. Hieno Valstraksi. Ja tietenkin. Näin. Tärkeä juttu. Tosi tärkeä itse asiassa. Tämän näköinen ihminen mä nyt sit olen. Että näin. Täällä nyt mennään, kun mä en hiuksia kerran voi kasvattaa itselläni. Sattuneista syistä, kun on nämä miesongelmat, niin ei voi sitten kasvattaa itsellänsä hiuksia. Näin. Mut joo. Ei me nyt testattu tässä mitään, niin mä teen tämmösen nopean katsauksen ja taas mä puhun siitä, että kirjaa pitäisi lukea, niin hän sitä pitäisi lukea, mutta mulle ei. Ei oo ikävä kyllä vielä saapunut mulle sitä Rammsteinin Lee Based for All Daa juhlajulkaisulevyä, niin sitä emme päästä sitten esittelemään, mutta tehdään siitä sitten esittelyvideo erikseen.
Niin mulla on nyt tulossa tuossa kahvit ja mulla ei nyt mitään erityistä tällä kertaa ole muuta sanottavaa. Mä kerron nopeasti nämä pari merkkiä tässä, mitä ne tarkoittaa. Eli helmo vaave, joku voisi tutkia siitä enemmän, jos kiinnostaa. Eli kiinnostaa kaikki tämmönen priimukieli ja taikakieli ja symboliikka ja kaikki tämmönen kiehtoo mua aika paljon. Niin, mutta tehdään tästä nyt tämmönen lyhkänen video sitten, että näin. Eli tuli sitten sen kaulakorun tarkoitus sitten kerrottua. Tai ei sitä kerrottua, kun ensimmäinen kerta, kun mä asiasta puhun, niin tuli kerrottua, mitä se tarkoittaa. Mutta näin, mä toivotan kaikille oikein hyvää keskiviikkoa nyt sitten. Ja koittakaa pärjätä ja jaksata. Koittakaa jaksata.